Mascara tuntureensa. Eli tästä on Puru, moi! Me tehdään joulukalenteria tänne näin. Eli hyvää joulukuun ensimmäistä. Tästä videosta tulee vähän kakka, koska mä en näytä kakalta, on käynyt tänne suihkussa. Uhu. Ja mun piti pistää tänne yksi video, mutta Dropboxi vittuili ja ei osaa tulla taas mun puhelimeen eikä mihinkään, niin se ei tule tänään, katsotaan jos tulee joku muu päivä. Huomenna mä lupaan, että tulee joku hyvä video. Joten nähdään huomenna ja olkaa kiltisti. Muistakaa tontut kukki. Hei, heippa!